No, Karjalohjan ensimmäinen koulu, niin kutsuttu Tegelstämin koulu, pienten lasten koulu, oli aloittanut lahjoitusvarojen toiminnan jo 1850-luvulla. Ensimmäinen kansakoulu perustettiin ja sen toiminta alkoi helmikuun 3. päivä 1873. Ensin pojille 3 päivänä ja tytöille yhtä monena päivänä viikossa. No, systeemi ei kuitenkaan toiminut näin kuin ihan pienen hetken, ja nyt siirryttiinkin koulun käynnissä vuoroviikkoihin. Aluksi molemmat vanhemmat suhtautuivat hyvinkin nuivasti koko kouluajatukseen. Sen tietenkin ymmärtää, sillä agraariyhteiskunta perustui pitkälti pirttiviljelyyn. Lapsista oli enemmän hyötyä ruispelloilla ja navetoissa. Ja sitten tuo oppivelvollisuuslakihan tuli voimaan vasta 1921. 1850-luvulle saakka oli lasten opetus ollut Karjalohjalla vanhempien ja kulmakuntaopettajien varassa. 1807 piispan tarkastuksen yhteydessä päätettiin kutsua joku kirjaa taitava henkilö seurakunnasta kiertäväksi pitäjän koulumestariksi. Ja määrättiin hänelle 2 tynnyriä rukiita, siitä hänelle palkaksi. 1853 ilmoitettiin pitäjäkokoukselle tehtailija Tigelstenin lahjoittaneen syntymäseudulleen 1000 ruplaa hopeana köyhien lasten kouluttamiseen. Tämän lahjan lisäksi myönsivät pitäjäläiset 4 tynnyriä rukiita, vuosittain velvoittaen myös kappelilaisia, olikohan ne niitä sammattilaisia, jotka olivat kokouksesta poissa antamaan osansa kukin 2 tynnyriä rukiita. Vanhoista koulurakennuksista Karjalohjalla puhuttaessa emme varmasti tiedä, että 5 jo lopetetun koulun lisäksi täällä on toiminut pieniä yksityisten pitämiä alakouluja. 1900-luvun alkupuolella valmistunut pieni kokoinen rakennus Lönhammarin kylässä oli ollut Maunun tilan muonamiesten asuntola. Talon toisessa päässä olevassa huoneessa toimi opettaja Wiklundin Småskolan ja ruotsinkielinen alakoulu työntekijöiden lapsille. Karjalohjan historia kertoo esimerkiksi kirkkoherra Hartmanista, joka pyrki jo 1700-luvulla saamaan lapsille edes jonkinlaista opetusta. Bengt Johan Antoni ollessaan pappina 1878–1905 hän ajoi kovasti kouluasiaa Karjalohjalla. Koulujen perustamisessa olivat kuitenkin muutamat yksityiset henkilöt, niitä joiden ansioksi voidaan laskea Karjalohjan ensimmäisen koulun perustaminen. Maanviljelijä K. Ekvist Lohjantaipaleesta ja maanviljelijä Kilpinen Puujärveltä esittivät huhtikuun 19. päivänä 1870 kuntakokoukselle ensimmäisen kansakoulun perustamiseksi paikkakunnalle. Enemmistö päätti kuitenkin silloin, että suurten kustannuksen vuoksi hanketta ei sitten tulisi toteuttaa. No kuitenkin päivälleen 11 kuukautta myöhemmin johti kokousta katteluksen ruotsinkielinen ruotsalainen isäntä, joka kuntakokouksen pöytäkirjaan merkitsi lauseen Folkskola bör i samlingen inrättas. Ja näillä sanoilla katsotaan Karjalohjan koulu perustetuksi.
Tuula Typpi, katos kun sen lisäksi, että tämä on sinun entinen kotitalo, niin täällä oli myös koulu. Joo. Tästä mentiin meille tästä ovesta ja mä olen 13 ensimmäistä vuotta asunut tässä. Muistatko sä yhtään, kuinka monta lasta täällä mahtoi olla? Mä en sitä tiedä, mutta sen tiedän, että viimeiseksi oli 2 lasta. Oli veljekset, jotka kävivät. Heille pidettiin koulu? Heille pidettiin. Fiskars-yhtiö piti småskola yhtiön työntekijöiden lapsille. Ja mä muistan itse lapsena, kun tuossa pihalla olin, kun nämä pojat tuli välitunnille. Että mä oon ollut joku 4-5-vuotias ehkä. Joo. Ja mietin sitä, että nuorimmainen poika on syntynyt 39. Just. Että tämä voi olla, että tämä on loppunut sitten noin 1948-40. Suistamolta rajan taakse jääneestä Karjalasta kotoisin olevan opettaja Faina Pyykön uralle mahtuu vuosikymmenien aikana oppilaita monenlaisista kodeista. Sotien jälkeen puutetta oli kaikesta ja varmasti se näkyy myös 1950 Tauno Puputin ottamasta luokkakuvasta. Jalat ovat alaluokkalaisilla pulpetin alla, joten on vaikea sanoa, onko kaikilla kengät jaloissaan. Sekään ei siihen aikaan ollut epätavallista. Kirkonkylän kansakoulun alaluokkalaiset aloittivat opintiensä Punaisen rakennuksen toisessa kerroksessa. Sodan aikana syntyneet ikäluokat olivat pieniä ja alaluokkalaisten määrä oli varmasti vähäisempi kuin koskaan. Kun Arja Lappalainen ja Solveig Rautio 1950 lähtivät opintielle, oli heidän luokassaan ainoastaan 5 poikaa ja 3 tyttöä. Vuotta vanhempia, 1942 syntyneitä, oli puolet enemmän. Arja, minkälaisia muistoja tämä näyttelytilaksi muutettu luokkahuone tuo sinun mieleesi? No, nostalgisia, mutta omalla tavallaan jännittäviä. Mä olin aika arka, kun mä aloitin koulun ja mulla ei ihan selviä muistikuvia edes koulun alusta ihan. Että tosiaan äiti kun jätti mun tonne pihalle, niin mä jopa aloin itkemään. Että mulle ei se varmaan sumersi sitten tätä muistoakin, mutta vähitellen mä tykkäsin tästä luokasta ja täällä oli ihan kotoinen tunnelma. Meillä oli semmoinen hiekkalaatikkokin tuossa ikkunan edes, mihin me saatiin tehdä esimerkiksi kylää. Siihen laitettiin jostain puita mustikan varvuista ja sitten rakennettiin jotain taloja ja tehtiin teitä. Ja oli käpyjä. Käpyjä oli ja käpylehmiä. Joo. Et kyllä ihan sitten, kun tuli sinuiksi tämän koulun kanssa, niin sitten on mukavia muistoja. Joo, se on ihan varmasti aina jännää jokaisella. No Solveig, mitäs sun mieleen jää tästä ensimmäisestä koulupäivästä? Se, etten tuntenut ketään. Ja sanoin, kun mummu toi mut tänne kouluun, jätti mut tuohon ulko-ovelle. Mä sanoin, että mä en tänne jää, kun mä en tunne ketään ihmisiä täällä. Jos olisi edes Kavastan Seppo täällä, niin sitten olisi yksi tuttu. Mutta kun Seppo oli minun niin paljon nuorempi, niin hän ei vielä ollut koulussa. Mä sanoin, että mä en jää tänne. Lähdetään vaan kotiin. No Faina Pyykkö oli teidän opettajanne. Mitäs hänestä? Hän oli hyvä opettaja. Hän oli äidillinen. Hän opetti kaikki ne perustarpeet meille, mitä me tarvitaan elämässä. Eli puhtaus, siisteys, hyvät käytöstavat ja miten käyttäydytään toisten ihmisten kanssa yleensäkin. Niin hän opetti kaiken sen. Ja jopa sen, kuinka pidetään lyijykynää kädessä. Ja miten maantiellä käyttäydytään, jos tulee surusaatto, niin me pysähdytään tien viereen, kunnes surusaatto on mennyt ohi. Ja kaikkia piti tervehtiä. Ja kättä piti antaa, pojat pokkas ja tytöt niias. Ja sitten meille pidettiin kynsitarkastukset, ettei ole surreunaiset kynnet, onko puhdas nenäliina esiliinan taskussa. Ja huvittavinta oli se, että välillä hän kävi kokeilemassa täältä niskasta, onko laiskamato.
Mitkäs olivat teidän lempituntejanne välitunnin lisäksi? No mulla oli ainakin liikunta, Joo. matematiikka ja uskonto. Faina Pyykkö oli ortodoksi. Hän ei opettanut Meillä oli 3. ja 4. luokan opettaja oli meidän uskonnon opettaja ja mun mielestä Raamatun historian kertomukset oli tosi jänniä. Sulla oli varmaan musiikkituntikin, laulutunti. Laulu oli tärkeintä, joo. Joo. No kukas uskontoa opetti? Ei meillä oikeastaan kukaan ensimmäisellä ja toisen luokalla opettanut. Syntyi varmasti kaverisuhteita, semmoisia, jotka kantoi pitemmällekin. Onko erityisesti joku mielessä hauskoina tai ikävinä muistoina? Anttilan Yrjön kanssa tapeltiin melkein viikoittain, koska me asuttiin naapureina, niin siinä oli aina semmoista pientä nokkapokkaa kyllä. Me oltiin hyvin ystäviä pitkään. Johtuuko se siitä, että rakkaudesta hevonenkin potkii? Joo, se varmaan oli. Yrjö oli semmoinen jääräpää, se oli semmoinen kiusantekijä. Kun mähän olen tuolta Kourijoen kylästä, niin tämä Jaakko Kurki asuu mua lähimpänä. Hänet mä tunsin jo ennen koulua. Joo. En mä nyt sanoisi, että meillä mikään ystävyyssuhde jäi, mutta kyllä me paljon vielä niin kuin koulun jälkeenkin oltiin yhdessä. Ja sitten Anttilan Yrjöstä mulla on jäänyt semmoisen, meillä oli joulunäytelmä. Mä en tiedä, mikä sä mahdoit olla. Sulla oli varmaan joku puherooli, mutta minä ja Yrjö oltiin myllärin lapsia. Ja me ollaan nukuttu saman täkin alla tuossa lattialla joulujuhlassa ja Yrjö on sitä aina käyttänyt hyväkseen, kun mentiin ostamaan mopoa mun pojalle, niin hän oli sanonut lapsille, että nyt tänne tulee semmoinen täti, jonka kanssa isä on nukkunut saman peiton alla. Ja sitten kun mä menin sisään, niin mä ihmettelin, että mitä ne Yrjön lapset kyttää mua oudosti, kunnes sitten kerrottiin, että tämä oli myllärin Matti ja Maija, jotka siellä täkin alla nukkuu. Niin, tapas toisensa, joo. Mitä varten meidän pitää näitä raahata? Miksei ole välillä vallan pojat järjestäjänä? Niin, miksei voi. Mitä varten tyttöjen pitää olla järjestäjänä, kun on soppapäivä? Mihin asti me jaksetaan tätä kantaa vielä vai? No niin, Arja ja Solveig. Nyt on tullut luokkakuvan oton aika. Olkaa hyvä. Hymyilkää. Hymyilkää. Katse kameraan. Ottakaa molemmat ämpäristä kiinni. Nostakaa ämpäriä ylemmäs. Katse kameraan. Kiitos, olette velkaa 3 markkaa. Tänään olemme kokoontuneet tänne Pertti Vuokon kotiin Lohjan saareen. Ja täällä on sitten mukana myös Tapio Heliavaara, joka on ansiokkaasti tehnyt historiikkia tästä saaren koulusta. Saaren kansakoulun perustava kokous pidettiin Saarenpäässä 26.11.1921. Koulun alkamispäiväksi sovittiin 1.8.1922. Karjalohjan kunnanvaltuusto oli tehnyt koulun perustamispäätöksen 30.9.1921. Minkälaisia muistoja tämä koulun alkaminen sitten teille tuo, kun olette molemmat käyneet täällä koulua? Tapaus, sitä ei ole kukaan missään puhunut, kun tämä kuului siihen Salon koulupiiriin, tämä Pyhälin koulu. Niin se oli paras supistettu koulu siellä. Ja siksi me saatiin Amerikasta sitten semmoiset paketit.
Ja sehän muun muassa se mantereen puolella ne oli hirmu vihaiset, että kuinka saarelaiset sai sen, kun siellä on isoja taloja, ettei niillä olisi mitään puutetta olla. Mutta tänne se tuli, se oli ilmeisesti joku 46. Silloin se oli varmasti sitä Marshall-apua, joka Amerikan puolelta masinoitiin tänne ja siitä oli paljon. Semmoinen tuli niin kuin sitä kutsuttiin. Se nyt jäi kaikista eniten mieleen. Joo. Ja sitten tämä, että opettaja oli kyllä tommoinen jemtti, mutta muuten hirmu mukava. Ja hän sai meidät hyvin pysymään niin kuin kiltinä. Ja se oli hänellä, että jos tuolla kylälläkin ei muistanut tervehtiä, kuka tuli vastaan, niin kun hän sai vaan tietää, niin siitä tuli heti jälki-istunto. Se piti kylälläkin olla. Se oli hänen kohtelias olla silloin kylässäkin sitä. Sodan jälkeen niin me käytiin keräämässä tähkiä Saarenpään pellolta. Ja sitten ne puitiin siellä Konkolassa sitten. Ja niistä keitettiin sitten puuroa. Oliko se varstalla? Ei, kyllä se oli puimakoneella. Pui, mutta Saarenpään pojat sen puisit. Mutta semmoinen oli silloin yhtenä vuonna. Joo. Ja Sienessähän käytiin sitten joka syksy. Just. Ja sama meillä sitten voi olla, että se oli joka koulussa, että piti kouluun viedä perunaa ja omat eväät, eikö niin? Ne oli, joo. Maitopullo ja leipä. Me ei niin kuin koulun puolesta ei saatu maitoa ja leipää. Ja silloinkin kun oli keittola, niin silloinkin oli omat eväät. Just. Tapio Heliavaara, niin palataanko hetkeksi siihen pelloilla tehtyyn talkootyöhön ja mitä kaikkea te muuta teittekään, niin muisteletko sä niitä vähän? Joo, siinä oli, ainakin meillä oli, en muista tätä tähkien keräämistä. Se oli ehkä eri aikana kuin minä, mutta meillä oli ihan normaalia viljankorjuu, eli nostettiin kuormaa viljaa ja se vietiin johonkin puitavaksi. Ja siitä on valokuva olemassa, mutta kun mä en tiedä, onko tässäkään sitä, mutta tuossa sitä ei ole. Ja se oli semmoista jotain talkoota, sekin oli ja lapset siellä kuorman päällä oli ja toiset heitti alhaalta sitten laposesta viljaa sinne. Mutta se ei ollut tähkienkeräystä. Mä en semmoisessa tähkienkeräyksessä en ole ollut, enkä siitä ole nähnyt valokuvaa. Mutta olihan sinne kouluun aina pakko viedä perunoita. Joo. Kotoa vietiin perunat ja tietysti aina kaikilla oli ne eväät. Maito ja leipä oli, vaikka oli keittiö sitten jo. No mutta Tapio, sä aloitit koulun joskus 55, niin sä kävit alakoulun täällä saaressa ja sitten menit yläluokille tonne mantereen puolelle. Ei. Mites? Myöskin yläkoulun kävin täällä ja jatkokoulunkin niin, että kävin vaan tenttimässä. 7. luokan kävin. Opettaja Eeva Koskinen opetti kaikki. Jopa jatkokoulun meille ei ollut muistaakseni kuin 2 silloin. Siinä 7. luokalla. Ja sitten me käytiin tenttimässä talven aikaan tuolla Karilohjan puolella. Ja sen lisäksi meillä oli se koneoppitunnit siellä Kiiskin verstaalla sitten talvella. Lauri Kiiskin pajalla, joo. Joo. Ja lähinnä ruotsalaisen joukon kanssa, mikä oli Karkalis, niin meillä oli sikäli helppo yhdistää ne matkat, kun hän tuli Karkalin niemen päähän ja minä tulin toisesta suunnasta. Joku jos ehdotti, niin ei kehtänyt kieltäytyä. Oma vika. Niin se monta kertaa on, mutta sinun ansiot nähtiin kyllä niin monella suunnalla ja se aktiivisuus. Että ei se ihme, että sua talutettiin sitten monessa yhteydessä. Joo, aika merkittävää oli tosiaan toi 3 kautta valtuustossa ja 3 kunnan hallituksessa. Sitten mä olin lautamiehenä täydet, että olen korkea-arvoinen herastuomari.
No niin, herra herastuomari, nostaisin hattuni. Pertti ja Tapio, niin tehän joudutte tosi paljon hiihtämään, kun täältä sitten talvella pääsi tuonne mantereen puolelle hiihtäen. Ja saaren pojat oli kovia hiihtäjiä, muistaakseni siitä mitään? Minä muistan sen, että olen ollut näissä Karjalohjan jatkokilpailuissa mukana. Täältä mentiin hevosella. Joo, hevosella. Täysin lastin tuosta Pellonkylän kautta ylitte ja mun täytyy sanoa, että minä en voi kehuskella millään tavalla hiihdossa hyvillä saavutuksilla, että mä jätän nyt mainitsematta sitten ne sijoitukset, että en viimeinen kyllä ollut, mutta Pertti voi kertoa parempia sijoituksia. Joo, samalla lailla me mentiin hevosella, mutta Makkarajan koulussa mä voitin sen isompien poikien sarjan. Just, joo. Sen mä muistan. Sitten Kuusialla, se oli niin aikaisin, että mä sain palkinnoksi hammastahnaa vaan. En minun jäänyt mieleen, missä me oltiin. Niin, Tapio Heljevaara, me ollaan nyt sun vanhan opinahjon pihassa Pyölin entisen koulun pihalla. Ja me ollaan nyt saatu taiteilijaresidenssinähän. Tämä on nykyään tämä paikka ja täällä on taiteilijan töitä meidän vierellä pöydässä. Mutta minkälainen koulumatka sulle tästä tuli silloin? Jos oli talvi, niin tuosta suksilla alas, mutta kesällä täältä. Niin, täältähän kulki bussi kanssa tuossa. Bussi kulki tuossa, mutta en koskaan kulkenut kouluaikaa semmoisen sopivasti. Ja silloin ei ollut bussiasemaa tuossa, vaan se käänsi Nikun Tiaarassa. Bussi oli tuolla sen väliajan, kun se tuli päivällä ja sitten ne päivätorkut kävi kahvilla tuossa. Niin, katos, kun koulu kun päättyi, niin oliko sulla sitten tavoitteena vaan ruveta kotitilaa hoitamaan? Kyllä, joo. Ja siihen jatkokoulutukseen liittyy niin paljon asioita, että sitä tuli tehty yllättävän paljon. Just. Että kaikki, tämä luomu oli iso opinahjo. Niin, no sä oot ollut silloin kyllä aikaas edellä, koska luomuhan teki tuloa vasta silloin Suomeen, eikö se ollut? No mä olin ju siinä alkuvaiheessa ja silloin sai ehkä parhaita sopimuksia siinä alkuvaiheessa. No niin, nyt ollaan täällä viimein. Niin. 60, onko Raimo peräti 70 vuoden jälkeen. Joo, vähintään. Ihmetellään sitä, miten hiekkakentästä on tullut ruohokenttä. Joo. Niin, ilman kasvattamatta nyky. Tämä meidän veistosalin pääty on tässä näin. Tämä oli Karjalohjan toinen koulu. Joo. Tässähän me tullaan nyt tähän pääportille. Tässä Ojala aina kävi soittamassa. Jono oli tässä. Piti mennä jonoa. Joo. Kaikki kuvat, luokkakuvat tai muut semmoiset otettiin näillä portailla. Niin, joo. Portaalla eri oli Niin. Opin portaat, tiedon portaat tässä näköjään on. Joo. Tässä aina otettiin kaikki luokkakuvat ja muut semmoset. Niin oli juu. Voisiko jäädä tähän? Vanhemmat oli ylhäällä ja pienimmät alhaalla. Joo. Haluatko sä yhden vielä? Ei tästä enää näe järvelle. Täällä on kasvanut puita. No niin. Ojalahan aina sanoo, että hän on suuresta valkoisesta talosta, korkealta mäeltä, jossa on kaunis näköala siniselle järvelle.
Ja niin kuin minä lisään, joka olen Puujärven kylästä, että näkymä kattoi myöskin lähes koko Puujärven kylän silloin, kun pellot oli peltoja eivätkä pajukoita. Niin näkymä oli suora ja kaunis ja luonnollisesti se näkymä oli samanlainen toiseen suuntaan. No niin, Erkki, sinulla on nyt sitten kanssa koulutie alkanut tässä opinahjossa. Ja kertoisitko meille, mitä tiedän, että olet ollut opettaja, että ei se huonosti mennyt tämä oppimisen alku, mutta ole hyvä ja kerro meille. No niin, tästä koulusta lähdin Karjalan Sammatin keskikouluun ja sieltä sitten Salon yhteislyseosta tulin ylioppilaaksi. Ja sitten armeija, eikö se ollut tärkeää se ROK? Ehdottomasti. Minkä jälkeen lähdin sitten Ruotsiin ja kävin siellä opettajakorkeakoulun ja mulla on ruotsalainen luokanopettajakoulutus ja kun 12 vuotta myöhemmin palasin Suomeen, niin sain sitten erityisluokan opettajakoulutuksen ja se on nyt ihan näin. Vaimo ja 2 lasta. Pentti, kuules, niin sinusta koulun jälkeen kehittyi pintakäsittelyn mestari. Niin kerropas meille, miten vanhan ajan mukaan tehtiin punamulta. No punamultaa keitetään ruisjauhoista. Sitten laitetaan suolaa ja rautasulfaatti ja kuparisulfaatti ja keitetään noin, että se on kypsää. Ja sitten laitetaan siihen sitten vernissaan. Sitten lopuksi sitten, kun se on kypsä ja se sekoitetaan vielä vähän aikaa keitetään, niin sitten ja sen jälkeen laitetaan sitten punaiset tai keltaista tai minkä väristä vaan haluaa sitten maaväriä. Ja olen maalannut tämänkin talon kerran lattiat, hän muistelen vaan, kun Ojala sanoisi, kerran oli maalannut tänne, että sitten kun me saatiin maalattua, niin se Ojala sanoi, että olette maalannut kaikki nastakki. Ja 1 nasta oli jäänyt, mikä oli maalattu. Näin. Se on jäänyt mieliin tässä koulusta. Hyvä muistelu. Kiitos, Pentti. No niin, Raimo, kuules, kun huhu kiertää, että sodan jälkeen teillä pojankolleilla oli kaikkia kepposia ja jotain räjähdysjuttuja on kylällä kuullut. Toi olisi pitänyt saada. Joo, tuli hyvä. No, kun eräällä veistotunnilla Ojala kertoi kaikille oppilaille, että hänellä on dynamiittia tässä veistokaapissa ja kun isot pojat sai tietää sen, niin 1-2 sieltä hävisi dynamiittia ja ei siitä muuta kuin pojat kalaan Puujärvelle ja lasipulloon vaan laitettiin dynamiittia ja hiekkaa ja sytytyslankaa ja heitettiin ja aina jonkun verran kaloja kuulemma tuli, mutta se oli sitten kaiken huippu, kun he huomasivat, että Mylläri Saima oli rannassa aurinkoa ottamassa, niin he päätti peljettää Saiman ja sitten ladettiin oikein vähän suurempi paukku ja se panos sattui pehmeeseen kohtaan, niin se nosti niin valtavan vesipatsaan, varmaan 5 metriä korkean vesipatsaan ja Saimaa vietiin, mutta pojilla kävi kärry. Raimo, nyt kun me ollaan koulun keittiössä, niin minkälaisia muistoja sulla on? Mitä te söitte siihen aikaan ja oliko ylipäätänsä silloin, kun sinä tulit, niin tarjosko koulu mitään syötävää? Äidin leipomat leivät ja kananmunaa useasti oli välissä. Minä aloitin kouluni vuonna 1955 ja se muistikuva mulla kyllä on, että jo silloin oli joka päivä jotain velliä,
puuroa, paitsi keskiviikko oli sellainen todellinen juhlapäivä, kun oli makkaraa, kastiketta ja perunaa. Oppilaat ne puolukat keräsivät. Ja ihan niin kuin mä nyt vedän tähän näin, senkin voi panna johonkin muistiin, että kun tässä koulussa oli aika mittavan kokoinen toi puutarha, niin Paavo Ojala hyödynsi sitä aivan fantastisella tavalla pistämällä meidät kaikki kaivamaan ylös sen puutarhan lapiot ja talikot tuotiin kotoa. Opettaja Ojala oli huhun mukaan niin kuin todella hyvä puhuja. Että hänen, jos ei kutsuttu, niin hän kuitenkin puhui joka kinkerissä. Mutta muistatko sen kuuluisimman puheen häneltä? No varmasti kuuluisin oli kun hän piti Reino Nurmen häissä ja se alkoi näin. Kerran kun minä olin matkalla Kärkelään, tulin Nurmen talon luokse. Siinä pihalla leikki 2 mustapäistä poikaa, Niilo-poika ja Reino-poika. Minä sitten kysymään pojilta, että koska te tulette kouluun? Kyllä me tästä tullaan, kunhan ensin vähän mittaa varttuu, vastasivat pojat yhdestä suusta. Sitten Paavo kertoi Reinon opinahjoista ja näistä, mutta sitten hän lopetti puheen. Nyt tämä minun oppilaani Reino Nurmi menee avioliittoon. Ja avioliitto on, kuten kaikki tiedämme, 2 ihmisen yhteenliittymä. Ja siinä liitossa, jos missään, juuri koetellaan 2 ihmisen aikaansaannoksia. Niin, yksi juttu, joka täällä koulun ympärillä tapahtui, niin sinut veivattiin kaivoon. Mikä se tarina on? No, se tapahtui varmasti vuonna 1948, kun mentiin kouluun ensimmäiselle tunnille, niin Ojala sanoi, että minulla kävi sellainen vahinko eilen illalla, että kaivon vaieri katkesi, että mennäänkö katsomaan sitä. Ja mentiin kaivolle ja Ojala oli laittanut uuden ämpärin vaierin varaan ja sitten hän sanoi 1-2. Sinä Raimo, kun olet niin pieni, niin sinä menet tuohon ämpäriin. Ja niin, minä menin sitten, kun Paavo käski ja Paavo vintsasi mut alas ja otin ylhäältä vanhan rautaharavan, mikä siihen aikaan sodan jälkeen oli, ei kaikkia piikkejäkään varmaan ollut. Ja mä muutaman kerran siellä alhaalla sitten koukkasin, niin sain sen ämpärin haravan varteen tai haravan piikkeihin kiinni ja Paavo nosti mut ylös ja siinä se oli. Oliko muuten niin, että se oli 12 metriä kaivo oli syvä? 12 metriä syvä. Ja uskomaton, joo. Mut sitä ennen sanon, että mä ajattelen valtavan kauniisti ja lämpimästi tästä koulusta, Särkijärven kansakoulusta. Täällä oli hyvä, minusta turvallista olla. Ihan poikkeuksetta, että ihmiset välitti toisistaan ja henki oli hyvä. Se on se tärkein muisto tästä. Mutta sitten oli sellainen tilanne, jossa kun olin 8, kun mun äitini kuoli. Ja äiti oli siis kuoleman ja hautajaisten välillä oli 2 viikkoa. Niin siinä välissä, kun oltiin koulussa, niin eräs luokkakaveri tuli, kuristi mua kaulaliinalla ja sanoi, että mä kuristan sut hengiltä, niin sä ehdit vielä äitis kanssa samaan hautaan. No siitähän repesi tietysti hirveä meteli, kun se yksi tyttö sen niin sanotusti kanteli sille Sylvi Ojalalle, joka otti tästä kaiken ilon irti, voisi sanoa, ja itketti mua
ei se kaverin tekeminen tuntunut musta niin pahalta, kun kaverit jollakin lailla, ne oli vähän semmoisia. Että tällainen muisto, joka ei koskaan unohdu, mutta ei se mun mikään traumakaan ole ollut. Krista Sirén, isoäitisi Eila Munkki hankki tämän koulun omistukseensa vuonna 1972 taisi olla. 72. Ja sitä ennenhän tässä on ollut monen näköistä toimintaa, ymmärtääkseni lasikuituveneiden valmistusta. Joo, täällä oli luokkahuoneiden lattiat oli ihan semmoisen lasikuidun peitossa, kun me hankittiin tämä. Muistan kyllä ensimmäisen käyntikerran täällä ihan lapsena, se oli aika rajun näköinen se lattia lasikuidun peitossa. Voin kuvitella, joo. Sitten ymmärsin, että äitisi sai sen hyvin erikoisella tavalla maksaa tämän. Niin, isoäitini hänen isänsä oli tällainen numismaatikko ja sitten mun isoäidille oli päätynyt tällainen 5 pennin hopearaha. Ja tämä hopearaha myytiin ja tämä koulu ostettiin sillä hopea 5-pennisen hinnalla. Anna-Kaarina, katos, sä toit tänne tullessasi niin vanhoja kouluvalokuvia, niin mitäs muistoja tää sulle herättelee tässä? Kun sä näitä kuvia sait, niin joudutko sä näistä itse maksamaan tai vanhemmat vai maksoiko kunta nämä kuvaukset? Ei, ne saa itse sitten Puputille maksaa? Niin. Joo, niin se monta kertaa on. Ne myytiin sitten tietysti. Joo. En mä enää muista sitä. Kato Saili, nämä vanhat koulukuvat täällä, niin mitäs muistoja ne sulle tuo mieleen? Tuossa oli ainakin yksi kuva, kun oli tuosta etupihalta. Eikö nämä olekin, nämä on kevätlukukauden päättäjäisistä yhteiskuvia? Ilmeisesti. Onko tässä yhtään semmoista poikaa, jota kiinnosti sua kovasti? Ei. Sano, en kerro kellekään. Sano vaan. Toi näyttää vähän siltä. Tää on otettu hieno kuva. Ja mä olen ollut heidän kanssaan kyllä nyt aikuisiässä ja vanhanakin. Ystävyys on säilynyt. Ystävyys on valitettavasti he ei asu Karjanlohjalla. Niin. Sitten tässä on toinen 1951 vuodelta. Tämä on joku koulujen siellä on miesopettajia. Ei ne ole opettajia. Ei, mitäs? Ei ollut. Ne on metsureita vai? Ei, kun ne on varmaan oppilaita. No onpas ne miehen näköisiä. Joo. On tosi miehekkäitä, joo. Kyllä. Anna-Kaarina, katos näistä kuvista, niin löydätkö sä jonkun tutun opettajan esimerkiksi tuolta? Joo. Kukas toi tuolla? Risto toi. No, tässä on Anelma Kallio. Anelma Kallio, Risto niin. Karuluoto. Joo. Ja Eino Kallio, Anelman mies, hän oli täällä myös opettaja, niin hän varmaan opetti vain äijille, pojille. Ei, kun yhtenä vuotena ainakin oli, että tytötkin oli. Mitäs te teitte? Puutöitä niin? Puutöitä, joo. Mitäs te teitte silloin? No mä tein semmoisen laatikon, mihin voi laittaa jo vaikka valokuvia tai jotain, mitä nyt sitten. Kaikki sukukalleuksia.
Niin, koruja. Kouluruokailua seuraavaksi, niin oliko sulla oma maitopullo, kun se tuli? Oli. Se oli aika lailla sitä aikaa, kyllä joo. Ja, no mikä se oli se yleinen, oliko se makaronivelli niin kuin muuallakin? Vai? Jotain mannavelliä. Manna ja makaroni. Oli myöhemmin sitten lihasoppaakin. No se ei ollut, se oli sitten semmoinen parempi. Läskinpaloja. Vahvempaa ruokaa, joo, kyllä. No sitten lähdettiin metsään tietysti hakemaan syksyllä puolukkaa. Niin, ne piti niin kuin kotoa tuoda ja siellä poimia kotoa. Joo, te ette ollut luokan kanssa sitten. En muista semmoista ainakaan. Joo. Mutta kuin tähkien kerääminen pelloilta. Just, oliko se vehnä vai vehnän tähkät? Siitä tehtiin sitten, jauhatettiin jossain myllyssä ja sitten jouluna sai semmoiseen paperipussiin pullan. Jouluna jaettiin. Just, no kyllä, joo. Hanna-Kaarina, niin Eino Kalliohan oli täällä käsityöopettajana ja muuten hänen tuleva vaimonsa, mikä hänen nimi oli? Anelma. Ja se ei ollut Kallio vielä. Anelma Hemmilä, joo. Niin hän opetti sitten kuvataiteita vai? Ei kun alakoulu. Hän oli alakoulun opettaja. Hän oli alakoulu. Joo. No kukas sitten kuvataiteita opitti? Anelman puolella. Jos oltiin alakoulussa, niin Anelma Kallio, taikka Hemmilä. Ja sitten yläkoulussa Helmi Ranne. Joo. Ja ei ollut muita opettajia. Ei mun ainakaan muistissa sanoa ketään muuta. Ja runoja oli sitten paljon, kun hän... Joo, ja virsiä piti opetella ulkoa tosi paljon. Uskonto ja laulu oli niinku oikein tärkeät. Se oli sitä aikaa, mäkin muistin. Joka päivä oli virsiläksy, sen takia mä opoin virsikirjan ulkoa. Joo. Aili, mikäs oli lempiaiheesi tai aine koulussa, mitä ei ollut vastenmielistä opiskella? Mitähän mä tähän vastaisin? No, mä tykkäsin kovasti täällä kaikesta voimistelusta ja musiikista. Oliko se hyvä laulamaan? No, en mä nyt hyvä. Semmoinen osasin laulaa. Joo. Kun en laulanut Anelma Kallion aikaan, en laulanut, kun piti olla koelaulu. Ja sitten mun piti jäädä koulun jälkeen niin kauan kuin mä laulan. No sit Anelma Kallio asui tuossa rakennuksessa tuossa ulkona tuolla. Niin sitten mä menin sinne rappusille, kun piti mennä lähteä kotiakin, etteivät ihmettele missä mä olen. Niin nyt mä lauloin, että vanha Sanna Muori perunoita kuori. No niin, riittikö se sitten? Se riitti, että pääsin kotiin. Tuliko laulusta numero myös sitten todistukseen? Että... Kuka siihen viitunen tuli? Tai mitä muistoja toi koulun kirjastokaappi tuo sulle ja lähinnä se, että joku teos oli varmaan se mieluisin, joka kuului sun kädessä ja lukiessa? No semmoinen Anna-sarja ja Annis-Vainin kirjoja, mitä niitä nyt tässä muistaa enää. Mutta tuli kyllä käytetty kirjastoa paljon. Sä luit paljon? Joo. Joo, paaterot ei muistaakseni asunut kuin joitakin vuosia ja sitten tämä siirtyi Juha Soisalon perheen omistukseen, Helsingistä tullut taiteilija, vaimo ja muutaman lapsen kanssa ja he asuivat täällä varmaan parikymmentä vuotta melkein ja teki semmoisen ison remontin. Se oli keramikkojen jäljiltä, oli vähän lattioita auki, kun oli uuneja ja muuta ollut.
He teki suhtkot ison remontin ja me ollaan nyt asuttu tässä 29 vuotta. Eli me ostettiin sitten Soisalolta tämä paikka ja tehty sitten tästä vähän niin kuin oman näköinen. 29 vuotta on varmaan semmoinen aika, että ne rupeaa kutsumaan teitä makkariokelaisiksi. Eikö se ole? No, ehkä pikkuhiljaa. On ollut semmoinen, joka on inspiroinut meitä myös ihan asukkaina, mutta myös taiteilijoina, että kun ollaan tehty myös tästä talosta näyttely ja kirja, että on ollut meille myös tosi tärkeä niin monella tavalla, että ollaan lapset kasvatettu täällä ja sitten tosiaan eletty niin normaalia arkea, mutta myös sitten saatu tästä inspiraatiota omiin tekemisiin ja tästä pihasta ja talosta. Että alun perinhän me asuttiin Helsingissä, me haluttiin muuttaa maalle, kun alkoi lapsentekosuunnitelmat ja etsimme Karjalohjalta taloa, mutta sitten päädyimme Kiskoon 7 vuodeksi ja sitten halusimme edelleen Karjalohjalle ja saada lapset samatin vapaaseen kyläkouluun ja sitten molemmat lapset sitten sieltä alusta pitäen sitten pääsi käymään tämä oli meille semmoinen niin kuin nappilöytö ja oli ihana. Ja mähän on vähän semmoinen puolikarjalohjalainen, eli mä oon viettänyt lapsuuden kaikki kesät tuossa. Ei tästä varmaan Linnuntietä kuin 5 kilometriä tuossa Suurniemen kärjessä. Ja se oli varmaan se yksi syy, miksi me haluttiin nimenomaan Karjalohjalle. Toinen syy oli tämä kyläkoulu. Me myös silloin, kun me Kikan kanssa yhteen mentiin, me oltiin paljon siellä meidän mökillä ja vietettiin sitä alkuhuumaa siellä, jos näin sanotaan. Joo, ja mehän oltiin siis pitkään 2 koulun loukussa, kun remonttia piti tehdä kotona, mutta yhtä paljon sitä tai enemmänkin tehtiin kyläkoululla. No se oli just näin. Joo, mutta se oli hauskaa, intensiivistä elämää. Kyllä. Joo, se, että kun lähdettiin suunnittelemaan sun kanssa tätä yhteistä projektia, että kun tämä talo on ollut semmoinen inspiraation lähde meille ja mä olin kuvannut täällä koko siitä alusta lähtien, kun oltiin muutettu tänne, niin kaikkia näitä hienoja valoja ja varjoja, mitkä näiden vanhojen 100-vuotiaiden lasien läpi täällä seinillä kulki ja sitten lähdin rakentamaan tälle semmoisia kameraobskuroita eli erilaisia maailmoja näihin huoneisiin ja sitten samalla sä olit kuvannut tätä meidän pihapiiriä ja sen monipuolista, monimuotoista eläinmaailmaa se voi sanoa, että me voidaan tuossa meidän pihapiirissä, nyt ei taas niin aktiivisesti kuvata, mutta voidaan tuossa pihapiirissä istua tuntitolkulla ja katsoa, että mikä lintu nyt mihinkäkin pönttöön pesiintyy ja odotellaan keväällä aina, että kuka nyt saapuu pesimään meidän katoharjan alle. Että tässä on tosi rikas eläimistö, kun vanhat rakennukset ja me halutaan pitää tämä piha myös hyvin semmoisena luonnonmukaisena, eli yritetään pitää niittykasvillisuutta ja että olisi paljon erilaisia hyviä alueita ja paikkoja luonnon eläimille ja ne täällä viihtyy. Kyllä. Ja sen myötä myös me. Myös me. Mä olen ajellut vähän lintsari. Joo, Liisa ja Ekke, tervetuloa vanhan koulun pihaan. Miltäs näyttää, onko paikka muuttunut? Kyllä paikka on muuttunut kaikin tavoin. Kaikin tavoin on siis piha ja rakennus ainakin näin katsoen on muuttunut. Joo. Huomattavasti. Kyllä. On se paljon muuttunut, mutta nyt on paljon kivempi tulla kouluun kuin silloin. Mä oon kuullut, Ekke, että sä olit erittäin innostunut koulun käyjä. No en tiedä. Niin tarina kertoo, joo. Siis en mä niin kauheasti koulusta ollut innostunut, mutta käymään kyllä varmaan. Joo. Tuleeko mitään mieleen näistä ikkunoista nyt? Jotain tulee mieleen silloin, kun mä
en ole ihan varma, että hypättiinkö me tuohon vai olisiko siinä ollut rappuset, kun me karattiin. Ikkunasta pihalle? Niin, kun oli jälki-istunnossa oltiin. Vai mistä me tultiin, mutta karattiin kuitenkin jälki-istunnosta. No mitä siitä seurasi? No se oli kovennettu sitten. Kuristushuonetta. Kyllä. Mennään katsoa, mitä kokki on saanut valmiiksi. Mennään katsoa, jos Anni on paikalla. Kyllä se varmaan vielä. Joo, Liisa niin tuossa kun ollaan nyt keittiössä, niin oliko teillä oppilailla mitään apuhommia täällä keittiössä, tiskaamista tai tämmöistä? En ainakaan muista. Mulla jotenkin on hämärä mielikuva, että joskus järjestäjät osallistu perunankuorintaan, mutta muuten se oli aika lailla noin, että me tultiin syömään ja lähdettiin pois. Ja luokassa söitte, eikö? Syötiin luokassa, mutta mulla on semmoinen mielikuva, että kun oli nämä pitkät pöydät tuossa, että osa porukasta söi siinä. Että olisiko se sitten ollut nuorimmat, en tiedä, en muista. Mutta sen mä muistan, että keittiöstä haettiin lautasella ruokaa. Muistatko yhtään, mitä kaikkea urheiluliikkeitä te teitte? No en muista kauheasti, mutta semmoinen tämmöinen oli Kukkulan ennen tunnin alussa aina venytettiin. Ihan hyvä liike, varmaan olisi tänä päivänäkin koulussa tehdä. Se herätti ja kyllähän täällä oli puolapuut ja sitten tämmöisiä, mutta ei mitään muita oikeastaan. Ei ollut köysiä. Köydet oli, niin, mutta ei ollut mitään tämän päivän. No sitten ne veistotuntikokemukset, mitäs te veistitte? Tuliko linnunpönttöä vai jotain muuta? No esimerkiksi kyllä varmaan mulla vieläkin kotona yksi kauha, minkä ei monikaan tunnista kauhaksi. Veistotunnilla tehtiin kauho, oli varmasti yksi semmoinen, minkä jokainen joutui tekemään. Mutta ei ollut mitenkään näin jälkikäteen ajatella ainakaan muista. Kauhean korkeatasoisveistoa, mutta ei tietysti varmaan tarvinnutkaan, että linnunpönttöjä ja mitä tämmöisiä tehtiin. Niin, joo, se on ihan. Liisa, tehän teitte käsitöitä tietysti tytöille kanssa, niin kudoitteko sukkaa hämärässä vai mikä se olisi? Kuule, aloitettiin pannulapusta ja meillä oli hyvin jämpti tämä legendaarinen Aino Konsti oli meillä opettajana ja hän oli hyvin tarkka, että mun ensimmäinen pannulappuni ei koskaan valmistunut, mutta puolesvälissä se oli jo parsintakelpoinen. Kun aina joutui purkamaan, niin siitä ei tullut mitään. Sitten siinä vaiheessa, kun päästiin sukkaan, niin en ensimmäistäkään sukkaa saanut valmiiksi. Mutta toki sitten oli, myöhemmässä vaiheessa oli näitä ompelujuttuja. Että on hauska juttu, kun tehtiin kalsareita, siis alushousuja flanellista. Ottakaa huomioon, puhutaan sota-ajasta ja sodan jälkeisestä ajasta. Ja meillä oli sitten yksi tyttö, nyt jo edes mennyt, että siitä voi puhua. Hän ei osannut, joka on joskus ommellut, niin tietää, että housujen ompelemisessa on omat niksinsä, mikä on etupuoli ja mikä on takapuoli. Ja ei muuta kuin ota housut pois ja me karttahuoneeseen katsoa, kuinka se pitää tehdä. No hän ei siitä sen viisaammaksi tullut, mutta sitten onneton, tätä oli jatkunut pari viikkoa käsityötunneilla. Sitten hän onneton oli vienyt kotiin ja sitä hän ei saanut tehdä. Käsitöitä ei saanut viedä kotiin. Hän oli vienyt kotiin ja erehtyi sitten vielä sanomaan, että kun mamma sanoo, että niin ja niin se tehdään. Niin tämä Aino Konsti, hän oli hyvin temperamenttinen ihminen, niin hän hyppäsi suurin piirtein tasajalkaa. Ja täällä kun ei mamma määrää yhtään mitään. Me oltiin hyvin totisia. Meillä vietettiin kaikki joulujuhlat, äitienpäiväjuhlat ja päättäjäiset. Ja sitten koko jengi laulo. No sen tietää sitten mikä taso oli. Ja kun ei kaikki mennyt oikein suunnitelmien mukaan, niin tämä opettajamme Aino Konsti käytti puukenkiä. Hän on yhden puulaatikon kannen rikkonut sillä, kun soinut ei sopinut, hän täräytti puulaatikon kanteen sillä puujallalla ja puukengellä ja
kansirikki. No olipa voimakas. Oltiin totisia sen jälkeen. Joo. Tässä on muun muassa nämä isommat kaverit tässä keskellä. Nämähän on melkein aikuisen miehen kokoisia, koska he on Karjalasta tulleita ja olivat monta kertaa vaihtaneet koulua ja oli jäänyt vähän pitkäksi se koulutaival. Niin kaikki nämä isotkin kollit, niin opettajaa toteltiin. Että opettajan auktoriteetti oli silloin ihan jotain toista luokkaa kuin nykyisin. Niin tämähän oli silloin aikoinaan, niin tämähän oli semmoinen niin sanottu karttahuone tai varasto. Täällä oli kartat ja taulut ja sitten kaikki rekvisiitta, mitä tarvittiin. Enkeli- ja tontunpuvut, mitä jouluna tarvittiin, ja sitten oli näitä keijukaisten hepeniä ja semmoista oli tässä huoneessa. Ja tuollahan on sitten yläkerrassa on vastaava, oli vähän pienempi kuin tämä muistaakseni. Ja siellä kuivatettiin sitten rukiintähkät, mitkä oli pellolta käyty keräämässä. Ja ne sitten kun ne oli kuivat, niin mä en muista, vietiinkö ne sitten jonkun puimakoneelle, mutta sitten joka tapauksessa niin puuroa syötiin sitten talvella. Kim, kerrotko meille, mikä ihme sai sut innostumaan vanhasta koulusta ja että pääsit ostamaan sen? No, tässä oli semmoinen juttu, että mun isä aikanaan jo oli kiinnostunut tästä ja sitten kun tämmöisenä rakennusalan yrittäjänä, niin mä näin tässä semmoisen potentiaalisen mahdollisuuden jalostaa tämä niin kuin ihan kivaksi asunnoksi. Ja sitten se päivä koitti, kun tämä meni pakkohuutokauppaan ja mä osallistuin siihen ja työleiri alkoi siitä. Kyllä aikamoinen työmaa tuli, että eihän tähän sitten loppuviimeksi jäänyt kuin seinät. Ja sitten kaikki muu on tehty jo uusiksi, mutta projekti oli aika iso ja työläs. Ihan varmasti, mutta sä teit itse paljon, eikö se ollut niin? Joo, itse ja sitten mun työparin kanssa, semmoisen Hannun kanssa. Tämä on melkein kahdestaan tehty koko hoitoa. On tässä ollut monenmoisia apumiehiä, putkimiehiä ja sähkömiehiä, mitä itse osaa, mutta tämä raakatyö on tehty niin kuin itse. Ja tosiaan, ja sitten kun tähän tehtiin maalämpö, niin kylältä kuului, että tämmöinen kivikasa ei koskaan maalämmön lämpiä. Ja 25-26 vuotta on mennyt ja pirun hyvin on toiminut. Kirsi, nyt kun sä olet tämmöisen ison kokonaisuuden emäntä, niin minkäs verran se tuotti työtä sulle, varsinkin silloin rakennusaikana, mutta myös nyt sä oot joutunut yksin vastaamaan, kun äijä on maailmalla. No, mä itse tulin tähän taloon niin vuonna 1998. Ja silloin täällä oli aika paljon keskeneräistä, mutta oli paljon valmistakin tuolta sisältä. Ja mulla oli silloin 3 lasta, kun me tultiin tänne. Kimillä oli 1. Että muutama huone siinä oli niitä makuhuoneet vielä kesken, että me vähän niin kuin asuttiin silleen tässä. Aina silloin tällöin oli remonttia, että siihen vaan tottu sitten, että oli keskeeräistä. Ja vuosien mittaan sitten ollaan laitettu noita huoneita kuntoon ja koko ajan täällä on jotain laitettavaa, että kun aika menee, niin sitten jostain päästä täytyy aina ruveta korjailemaan, mutta kyllä se siinä meni. Ekki, kuule, siskosi Anna tiesi kertoa, että tässä koulussa oli 2 erittäin valveutunutta oppilasta, jotka sai ihan kunniamaininnan kevätjuhlassa, niin minkälainen muisto sulla on siitä? Täytyy kyllä, en nyt voi sanoa ylpeänä kertoa, mutta on kevätjuhlassa mainittu. Mutta kylläkin seuraavan vuoden kevätjuhlassa, kun olimme Kuusialta siirtyneet pois, niin opettaja mainitsi, että koulun elämä on rauhoittunut aivan hirveästi, kun 2 kauheata poikaa on lähtenyt pois. No se kyllä todistaa sen, että koulu on ollut erittäin mieluisa paikka sinulle. Kyllä. Kyllä. Mikä siitä toisesta kaverista tuli suurempi? Se oli Lumperin Ville, jos voiko sen nimellä mainita, niin Villen kanssa. Me oltiin kyllä kuuluisia siitä ja just tästä lumenluomisesta. Ja ihan hyvin Villekin pärjäsi. En mä tiedä, onko mä pärjännyt. Ville on pärjännyt ainakin ihan hyvin, että ei se
opetti ainakin töitä tekemään. Niin, no kaikkihan tuntee sinut menestyvänä maatalousyrittäjänä, että kyllä se koulunkäynti on ilman muuta tuottanut tulosta. Kyllä. Joo. No Kuusian koulun jälkeen, silloinhan Karjalohjalla oli, sitä ennen oli 3-vuotinen keskikoulu ja sitten se muuttui 5-vuotiseksi, niin mä jouduin käymään niin kuin 1 vuoden Kuusialla ylimääräistä, kun se sitten muuttui 5-vuotiseksi, sitten pääsi keskikouluun. Eli satuin just siihen saumaan ja sitten kävin keskikoulun samanlaisella menestyksellä kuin Kuusian koulunkin. Ja maamieskoulussa sitten jo vähän enemmän innostuin opiskelusta. Liisa, niin kertoisitko meille, mitä koulun jälkeinen elämä tarjosi sulle? Minkälaisia kokemuksia ennen avioliittoa, sodan jälkeen kuitenkin, ja sulla oli monen näköistä? Oli tosiaan, joo. Varmaan päällimmäisenä koulun jälkeen oli mun äitin sairaus. Joudutko olemaan ihan omaishoitaja? Ei, isä hoiti sen. Just. Isä hoiti sen. Mutta siitä sitten äitin kuoleman jälkeen niin tein semmoisen päätöksen, että lähdin rahastajaksi Somerolinjalle ja olin 6 vuotta siellä ja opin ihmisten tavoille myöskin sen, että ei kaikki kultaa mikä kiiltää. Se on suuri viisaus, joo. Joo, että ei sen ihmeempää. Sitten ruvettiin tuon Matin kanssa seurustelemaan ja sitten. Mistäs Matti löytyi? No kuule naapurikylästä. On käyty kouluun yhtä aikaa ja keskikouluun yhtä aikaa ja oltiin eri luokilla kyllä, mutta siitä se myöhemmässä vaiheessa sitten todettiin, että me voitaisiin porukaskin pärjätä. Karjalohjan Sammatin 3-vuotinen kunnallinen keskikouluhan perustettiin 1950- ja 40-luvujen vaihteessa, mutta te Jouni Laiho ja Kai Pajula aloititte koulunkäynnin jo tuolla rukoushuoneella, niin mitäs siitä on mielessä? Siellä ei ainakaan ollut sisävessaa, niin kuin mikä täällä uudessa koulussa on, mutta muutos sitten kun tulitte tänne, niin mitäs siitä muistuu mieleen? Jouni Laiho, niin se koulumatka sitten tuli rukoushuoneen, tai taisi tulla jo rukoushuoneelle aika merkittäväksi osaksi sun elämää. Mitäs sulla on siitä mielessä? Se on aina mielessä, että yleensä koulun jälkeen niin siellä käveltiin ja siinä puolivälissä oli tämä leipomo. Sieltä käytiin vielä ostamassa possumunkit ennen kuin mentiin kotiin. Mansnerin leipomon kuuluisat munkit. Joo, näin on. No mutta Kai Pajula, niin minkälainen muistikuva sulla on siitä rukoushuoneen ajasta? No se oli, mä en oikeastaan sillä hirveästi, mutta se mä muistan, että tämä Ensi Hemmink, hän soitti Uruilla aina aamuhartaudet. Jaha, joo. Ja täällähän oli Pia Hemminki, että olisiko ollut sitten sukua kanttorina vähän aikaa. Ja sekin oli Hemminki silloin nimellä. Joo. Joo, Pia Hemminki. Semmoinen jäi sitten täällä pois tietysti, että se oli semmoinen joka aamunen toiminta aina. Joo, kyllä. Elämä koulun jälkeen talutti sua sitten moninaisiin tehtäviin, niin mikä sun ensimmäinen virallinen työtehtävä oli koulun jälkeen? No, koulun välissä oli tämä Ylisoutu Vartiosaaressa 3 kesää ja sitten sen jälkeen kun koulu päättyi, niin sitten menin Strömbergille konerakennusharjoittelijaksi. Ja siellä oli valimossa, eristämässä, latomossa.
ja Messinkivalimos viimeksi. Ja Vartiosaari oli tämä kesäpaikka. Kesäpaikka, joo. Siellä oli vissiin karjalohelaisia aika pitkään. Siellä oli. Sekä rakentamassa. Isäkin oli siellä. Ja oli Salmen Tauno oli mukana. Niin joo, niin Kalle oli mukana siellä. Oli kohtuullisen varma työnantaja. Oli hyvä työnantaja. Mutta mitään luontaisetuja ne ei tarjonnut varmaan. Ei sellaisia. Alkon tuotteita. Ei. Mutta sitten menin vielä hetkeksi Helvarilla ja sitten tuli tämä armeijan väli. Oli Kainuun rajavartiostus. Joo. No näiden työkokemusten jälkeen, niin mikä sai sinut tulemaan takaisin Karjalohjalle? No se oli meidän yhteinen päätös hallituksen kanssa. Mä lähdin jo 55 eläkkeelle, eli mä oon nyt ollut yli 30 vuotta eläkkeelle. Ja tultiin tänne mun kotipaikkaan. Koti kutsui. Jouni, Karjalohjalla käydyn peruskoulun jälkeen niin hakeuduit jatko-opintoihin vielä, niin mitäs haluaisit kertoa niistä? No joo, se pitää paikkansa. Seuraava vuosi meni Lohjan yhteislyseossa. Ja sen jälkeen kävi niin, että täällä opin tuntemaan Ulkomaankauppaliiton puheenjohtaja Hannes Turpeisen. Ja Turpeinen sanoi, että poika, nyt sä lähdet kauppaopistoon. Että hän suosittelee minua sinne. Ja niin siinä sitten kävi. Mä hain liikemiesten kauppaopistoon ja kauppiaiden kauppaopistoon. Molempiin pääsin, mutta sitten kuitenkin liikemiehen kauppaopisto oli niin kuin kuuluisampi. Ja siinä mä sitten päädyin, että ja siellä meni 2 vuotta näin. Sen jälkeen oikeastaan lähdin Ruotsiin. Olin siellä noin vuoden lähellä Göteborgia. Ja sieltä sitten noin vuoden päästä siellä oltua niin päädyin Siemens-osakeyhtiöön, joka on näitä maailman suurimpia firmoja siihen aikaan. Se oli 7. suurin firma. Ja siellä aloittelin sitten tämmöinen alue kuin elektroniikan komponentit. Ja olin sillä puolella 25 vuotta myyntipuolella ja hallintopäällikkönä. Ja sitten oikeastaan siinä välillä kyllä olin vuoden Saksassa Siemensillä. Ja lähinnä kielen takia, koska täällä firmassa pääkieli oli saksa. Ja sen takia oli hyvä osata saksaa, koska yleensä siellä kokouksissa puhuttiin saksaa aina. On vahva näyttö siitä, että opiskelu kannattaa. Kyllä se avaa ovia maailmalle. Kyllä. Ja sinä olet kyllä hyvä esimerkki siitä. Joo. No siitä rukoushuoneajasta, niin kauanko se kesti sun silloin, kun alkoi tämä sun opintaival? No mulla oikeastaan oli 2 jaksoa aika peräkkäin. Toinen oli tämä koulu. En mä muista tarkkaan montako kuukautta oltiin ennen kuin päästiin tänne varsinaiseen uuteen kouluun, mutta kuitenkin. Ja sitten meni vielä kesällä rippikoulu 2 vuotta samassa paikkaa. No niin, ja siellä olikin eri komento. Kyllä. Mites silloin 50-luvulla tässä tiellä taisi olla enemmän hevosia kuin autoja, kun nyt tässä perisee jatkuvasti autot. Kyllä se pitää paikkansa. Joo. Ja jopa kilpahevosia. Ja
Niin, silloin oli juu semmoinen. Tässä oli myöskin, tässä vieressä pellolla oli muistaakseni joskus kyntökilpailut. Ja niin, täällähän oli mestareita. Joo. Hevosia silloin. Täällä oli hyviä kyntäjiäkin tietysti. Suomen mestareita ja jopa. Joo. No sitten toi urheilun toteutuminen, niin eihän tässä nyt sitten paljon pystynyt jalkapalloa eikä muutakaan pelaamaan, niin missä se tapahtui sitten? No jalkapallo pelattiin tuolla Seurojen talolla. Niin siellä oli aika hyvä kenttä. Joo, sitten. Siinä pelattiin monta vuotta. Meitä oli iso porukka ja me pelattiin joka sunnuntai jalkapalloa. Joo. Siellä oli muun muassa Lyytikäisen veljekset oli yhteen aika mukana pelaamassa. Eli ne Apulehden kaverit. Kyllä. No talviurheilu sitten, niin silloin ei ollut jääkiekko niin kuin muodissa, mutta jääpalloa varmaan jonkun verran. Ja no pesäpallo tietysti oli kesäpelinä. Pesäpallo oli kyllä varsinkin tuolla koulun kentällä. Niin kuin se valmistui sitten. Kun se valmistui. Joo. Niin siellä pelattiin kyllä paljon pesäpalloa. Joo. Mutta mitäs oli se hiihtohomma? Oliko siitä niin vielä? joo, pidettiinkö hiihtokilpailuja sitten? Kyllä niitä oli aika runsaasti. Ja muistaakseni nekin pidettiin pääasiassa täällä keskustassa. Opiskelun jälkeisestä elämästä niin siirryit vakaan ja suuren työnantajan leipiin vissiin koko työelämän ajaksi. Ensin Vartiosaaressa ja sitten eri liekkeissä ympäri Suomea. Mutta se oli aika liikkuvaista aikaa silloin. Helsingissä olin 3 eri myymälässä, kun silloin havahdettiin 3 eri esimiehen lausunto, että pääsi taloon. Sitten muutin Lohjalle, Lohjalta Porvooseen, Porvoosta Pelloon. Silloinhan tämä alkoholilaki muuttui ja että uusia myymälöitä perustettiin. Sain silloin sitten paikallisjohtajan tehtävän. Ja Pello oli sitten ihan kiva, että siellä kävi 30% ruotsalaisia ja norjalaisia jonkun verran. Ja mutta kun ei ollut tämmöistä, niin kuin nykyään on nämä tietokoneaika, niin meidän piti, koska me otettiin kruunuja ja vastettiin kruunuilla, niin meidän, jos kurssi vaihtui vaikka 5 äyriä, niin meidän piti kirjoittaa koneella liuskat siihen kassakoneen viereen, että miten kurssi oli vaihtunut. No on siinä ja ollut. niin usein kun kurssi vaihtui, niin aina tehtävä tämä. Joo. Tänä päivänä tuommoinen on yksi napin painallus ja kaikki on. On, ja se on muuttunut vielä sellaiseksi, että mitä alkoikin kokeili, että siellä on katossa semmoinen lähetin ja hyllyliuskoissa on vastaanotin. Niin ei tarvitse muuta kuin nappia painaa, niin onnet vaihtuu niin kuin ihan oikeastaan mitään tekemään. No Päivi, katos kun sä näitä portaita silloin, minä vuonna aloitit kulkea? Olikohan se nyt sitten 67, 8. 678, joo. No mitkä on tunnelma nyt nämä portaat on muuten samat? Kyllä, ja kiva tunnelma, mutta portaat on kyllä pienentyneet sitten siitä ajasta, kun minusta tuntuu, että ne on kauhean pitkät ja korkeat. Se johtuu siitä, kun sä tulit suuremmaksi. Niin, tästä tietenkin. No kuules, Päivi puputti, niin oliko tämä havaintokaappi jo silloin
täällä, kun sinä täällä opiskelit? Kyllä oli opettaja. Aina toi opettajanhuoneessa, tämä sijaitsi opettajan huoneessa, niin hän toi sitten aina sen eläimen näytille, mikä mistä oli. Puhuttiin. Joo. Että tuttuja hahmoja on. Tuolla on toi sun paljon rakastama toi vesimyyräkin, niin haluaisitko sä semmoisen maskotiksi? Mulla on kotona aika monta niitä, että elävänä? Elävänä nimenomaan, joo. En ehkä halua häntä. Joo. No katos tätä pesää. Kenelle sä tämän laittasit? No kyllä täytyy olla tosi pieni lintu. En ole nähnyt noin pientä pesää. Olisiko tämä? Kukas se sitten on? Kukas hän on? Hän on pensastasku. No joo. Sopis varmaan aika hyvin, kun tämähän on tämmöinen tasku kanssa. No näin on, pieni pesä. Joo. Päivi, kuule, sinähän aloitit koulunkäynnin vuonna 1964. Silloin oli vissiin aika paljon reilumpia luokkia kuin tänä päivänä. Oli suuret ikäluokat juuri aloittanut, tai ne oli jo jonkun aikaa ollut kouluriasana, mutta mitäs sulle siitä ajasta tulee mieleen? Kyllä oli todella paljon oppilaita niin kuin täälläkin koulussa, että kyllä melkein kaikilla luokilla oli se 30 ja sitten kun minä aloitin koulun, niin se oli niin iso se tulijoiden määrä, että meitä varten piti palkata yksi opettaja ja meidät sijoitettiin tuonne kellarikerrokseen. Sinne raivattiin uusi luokka ykkösluokkalaisia varten, kun ennen oli niin kuin 1 ja 2 yhdessä ollut. Mutta tämähän tuli sulle hirveän tutuksi jo ennen kouluaikaa. Isäsi matkassa kuljet kuvaamassa kaikissa Karjalohjan kouluissa niin luokkakuvia. Ja tuleeko niistä joku erityisesti mieleen? No sillä lailla oli, että kun isä oli Karjalohjan valokuva ja sitten oli häät tai hautajaiset tai koulukuvaukset ja muut, niin aina mä halusin olla siellä isän mukana autossa sitten ja juoksuttaa sitten isälle kaiken näköistä tarviketta ja muuta. Ja koulu tuli tutuksi ennen kuin itse aloitin. Että ihan tutut maisemat, kaikki Karjalohjan koulut, niitähän oli paljon silloin Karjalohjallakin, niin käytiin läpi sitten isän kanssa näiden luokkakuvien. Peruskoulun jälkeen, tai silloin puhuttiin kansakoulun jälkeen, niin siirryit lukioon. Vai puhuttiinko silloin oppikoulu? Kansakoulu, oppikoulu ja niin, sitten lukio. Joo. Lohjalle. Kyllä. No tuottiko se jonkinlaista hankaluutta sitten? Täältähän ei moni jatkanut lukioon maatilalla. Tarvittiin oma väki hoitamassa, jatkamassa tilan töitä. Ja sitten toi bussimatka oli niin hankala, kun se bussi kulki jokaisen pikkukylän läpi ja mutkasta tietä mä voin pahoin bussissa koko ajan, niin sittenhän mä muutin 16-vuotiaana Lohjalle asumaan, että kävin lukion sieltä sitten. Just, joo, sen ymmärtää, kun joka maitolaiturilla piti pysähtyä. Kyllä, niin. Ei ollut oikein johtolankaa minkälaista, en tiennyt mille alalle ryhtyisin ja mitä tekisin. Ja lukio otti aika koville. Mä joudun paljon opiskelemaan. Mulla on nimittäin vaikea luku- ja kirjoitusvaikeus, mikä tietenkin vaikuttuu opiskeluun. Ja 2 vuotta sitten mietin sitä, että mihin lähtisin ja sitten menin Porvooseen. Hotellin vastaanottovirkailijaksi kouluttauduin ja sitten olin siinä työssä 6 vuotta. Ja sitten olin ruvennut käymään Espanjassa sillain ihan niin kuin lomalla ja ihastuin maahan kieleen ja sitten rupesin opiskelemaan espanjaa ja sitten opiskelin sitä Espanjassa ja kaikki lomat olin siellä opiskelemassa sitten paikallisella kurssilla. Niin. Ehkä ihastuit johonkin mieheenkin? No ei ehkä. Enemmän se oli maahan ja kieleen ja sitten annoin periksi sille Espanjan innostukselle ja aikuisena sitten hain opiskelemaan Espanjaa Helsingin yliopistoon ja sieltä sitten Espanjan opettajaksi ja äidinkielen opettajaksi tuli. Siihen aikaan, oliko se niin, että 2 kertaa vuodessa oli kouluterveyden tarkastus ja jopa lääkärit
kävi paikalla. Mutta sulla oli joku tapahtuma, mikä jäi sulle mieleen siitä terveydenhuollon tarkastuksesta. Kyllä, taisi olla ensimmäisellä luokalla ihan niin kuin terveystarkastus tehtiin niin, että se oli opettajan huoneessa, opettajat oli pois sieltä sitten ja sitten koko luokan tytöt ja pojat oli erikseen sitten, kutsuttiin sinne ja kaikki riisu sitten siinä opettajan huoneen viereisessä huoneessa olevassa karttahuoneessa sitten vaatteet pois niin, että ei ollut kuin ne paksut flanelli-alushousut jalassa, kun meni sinne terveyssisaren luokse sitten tarkastukseen. Ja siellä sitten otettiin kuulo ja näkö ja tällä lailla. Ja mä tulin sitten takaisin sieltä ja rupesin pukemaan ja en löytänyt sukkanauhaliivejä mistään. Ja kaikillahan tytöillä oli sellaiset sukkanauhaliivit, ne oli niin kuin aluspaita, mistä roikkuu ne pidikkeet täältä ja sitten irtosukat, pitkät sukat, mikä piti laittaa. Ja minä sitten kilttinä tyttönä odottelin siinä, että kun kaikki lähtee pois, niin kyllä ne täytyy jostain löytyä ja ei vaan jäänyt yhtään sukkanauhaliivejä sinne. No, minä ajattelin, että täytyy mennä sitten ilman niitä kotiin. Oli varmaan joku marraskuu, kun räntää räiski ja oli aika kolea ilma. Ja mulla oli se 1,5 kilometriä polkupyörällä menoa ja ei mulla ollut mitään ongelmaa sen kanssa. Sukat valuu koko aika nilkkoihin, mutta mä en siitä välittänyt. Mutta sitten Pukkilan kohdalla oli semmoinen pieni ylämäki. Ja sitten minä näen, että voi ei, siellä menee kansalaiskoulun isoja poikia kävelee siitä. Että miten mun käy nyt, kun mä koitan ajaa siitä niiden poikien ohitse ja ne sukat valuu, niin ne varmaan nauraa mulle ihan hirveästi. Ja sitten yritin ratkaista tilanteen niin, että nostin ne sukat sitten siinä ennen mäkeä ylös ja sitten puristin reidet tiukasti yhteen ja koitin polkea polkupyörällä. Sillä lailla se ei ole oikein helppoa, mutta ei pojat mitään vissiin huomanneet. Ja sitten tuun kotiin ja sanon, että ne hävisi ne mun sukkanauhaliivit, kun vanhemmat ihmetteli, että miten mä tuun sukat nilkoissa kotiin. Ja no isä oli kauhean vihainen, että miksi et sä sanonut opettajalle, että sun sukkanauhaliivit on kadonneet. Ja hän kirjoitti sitten opettajalle tulikiven katkuisen kirjeen varmaan, että kun lapsi laitetaan kylmään polkemaan polkupyörällä ilman sukkanauhaliivejä. No sitten oli opettaja mulle vihainen, että miksi et sä sanonut. Ja mulla ei ollut mitään syytä asiassa. Mä olin kärsinyt siinä vahingon ja sitten hän vielä kuulutti siellä koko luokan edessä, että nyt on päiviltä sukkanauhaliivit kadonneet, tietääkö joku asiasta mitään siinä isossa luokassa. Ja mua kyllä vähän nolotti, kun ei tämä asia ollut nyt niin tärkeä. Ja sitten seuraavana päivänä ne luokkakaveri toi ne liivit, taisi olla, että hänellä oli luokan ensimmäiset sukkahousut ja hän ei muistanut sitä ollenkaan. Ja kun ne oli samannäköisiä ne kaikki sukkanauhaliivit, niin hän oli ottanut sitten ne. Ja minä sain sukkanauhaliivini takaisin. Tämmöinen on muistissa erittäin niin kuin selvänä, että mä olin vähän pettynyt, että miksi kaikki on mulle vihaisia, kun minähän tässä olen niin kuin kärsinyt vääryyttä. Loppu hyvin, kaikki hyvin, kyllä. Joo. No kyllä sitäkin aina, mutta niin, oliko siihen aikaan koulukiusaamista siinä määrin, mitä nyt tänä päivänä kuullaan? No minä en kyllä sitä niin kuin sillä lailla tunnistanut, että villejä poikia oli siellä luokassa, lenteli liitua ja kuminpalasta ja sillä lailla, kun oli isot luokat, mutta semmoista varsinaista kiusaamista en kyllä itse kohdannut koskaan, että olisi voinut olla, koska esimerkiksi talvella hiihdin reppuselässä tuolta kotoa sitten, ja siihen aikaan ei ollut koulureppuja yleensä, että se oli semmoinen metsämiehen reppu, niin olisi voinut, että joku olisi siihen käynyt tai muuta. Sairastuin diabetekseen 11-vuotiaana ja sen takia oli sitten erilaisia niin kuin ruokailujärjestelyjä esimerkiksi ja muuta, mutta ei minkäänlaista koskaan en ainakaan huomannut, että olisi ollut. No niin, Päivi, me ollaan saatu ymmärtää, että sinulla on tämmöinen mielenkiintoinen harrastus aaseihin, niin voitko valottaa vähän, miten tämmöinen syntyy?
No, kävin ensimmäisellä Espanjan reissulla jotain parikymppisenä ja silloin ihastuin niin kuin maahan, kieleen ja Aasiin, koska siinä mun hotellihuoneen parvekkeen alla oli 2 viikkoa sidottuna sellainen aasi. Ja mun mielestä sitä ei käynyt kukaan katsomassa koko 2 viikkoon. Minä sitä tuijottelin silmiin ja totesin, että meillä taitaa olla samanlainen sielun elämä tämän kanssa. Ja no sitten yhden kertaan, kun mä sitä tuijottelin, niin se rupesi huutamaan aivan hirveästi. Ja mulle tuli kamala kiire, että nyt silloin mennyt jotakin kurkkuun. Mä juoksen sinne vastaanottoon selittämään. Hehän ei puhunut juurikaan englantia ja minä en puhunut oikeastaan yhtään espanjaa. Ja koitin selittää, että nyt tarvitaan niin kuin eläinlääkäriä ja he ei ymmärtänyt sitten vastaanottovirkailijat ollenkaan ja minä demonstroin. Tämmöistä se tekee, ne mennäs kuolla nauruun ne kaverit siinä, että ei silloin mitään hätää. Se on aasin normaali ääni. Ja siitä lähtien niin on ollut aivan aasihullu ja kävin 3 kertaa 2 viikon reissulla espanjalaisen pelastettujen aasien tilalla tutustumassa eläimeen ja sitten yllättäen kaverilta kuoli toinen hevonen ja hänen hevosensa kaveriksi sain sitten 2 aasia. Ja sitten tämä mammakka synnytti 3. ja enhän minä sitä voinut tietenkään pois laittaa. Ja sitten tuli vielä 4. toipumaan mun aasien kanssa, kun sen oma varsa kuoli. Niin nyt mulla on sitten 4 niitä. Miksi tämä Kiviranta on sulle rakas paikka? Joo, se on sekä rakas että haasteellinen ollut kaikki ne vuodet. Nyt me täytyy mennä vuoteen 1984, jolloin perustettiin tähän Suomen ensimmäinen maaseudulla toimiva Steiner-koulu. Ja se on edelleen Karjalohjan Sammatin Steiner-koulu on ainut maaseudulla toimiva koulu. Ja Ullamäellä oli haaveen aina perustaa koti erityistä huolenpitoa tarvitseville ihmisille. Jotkut käyttää sanaa kehitysvammaiset, mutta mä koitan välttää sitä. Joo. Joko silloin teillä oli omia lapsia? Joo, siis nimenomaan tämä koulu perustettiin meidän esikoistyttärelle. Just. Siis hän syntyi vuonna 1977 ja silloin kun kannoin tyttäreni kynnyksen yli laitokselta kotiin, niin silloin vaimo huokasi, että oispas nyt jossain täällä lähellä Steiner-koulu, että saataisiin sitten lapsille semmoista opetusta kuin halutaan. Ja minä ajattelematta sanoin, että no meillähän on 7 vuotta aikaa. Oho. Ja niinhän siinä kävi, että 7 vuotta siinä meni ja vuonna 1984 sitten saatiin Diakonissa-laitokselta vuokrata tämä Kiviranta ja 7 lapselle perustettiin Just tähän. meinasin kysyä, että montako oppilasta tuli? Joo, ja sehän oli shokki. Oliko ne eri-ikäisiä, ettei kaikki ollut Kyllä luokkalaisia? kaikki oli. Ja siis siinä oli 7, jotka aloitti ensimmäisellä luokalla ja sitten oli vielä lastentarha, jota... Niin, just. Joo, näin oli, että... On niissä monta meillekin hyödyllistä esivanhempaimme tietoa, oppia ja neuvoa säilytetty.